Hei! Tällä videolla tutustutaan siihen, miten Prodiax Online itseopiskelukurssi käyttöön otetaan. Prodiax itseopiskelukurssia on mahdollista ostaa Prodiax verkkokaupasta tai IPistä. Tuotteiden aktivointi ja käytön aloitus tapahtuu molemmissa tapauksissa vastaavalla tavalla. Kun teet ensimmäisen oston, verkkokauppa luo sinun sähköpostiosoitteestasi käyttäjätunnuksen Prodiax oppimisympäristöön ja lisää tälle käyttäjätunnukselle käyttöoikeuden ostamaasi itseopiskelukurssiin. Ostaessasi myöhemmin uusia tuotteita, ne lisätään tälle samalle käyttäjätunnukselle. Kun olet löytänyt sopivan itseopiskelukurssin, lisää se ostoskoriin. Voit samalla kertaa hankkia myös useampia tuotteita, jos haluat. Täytä käyttäjätietosi huolellisesti. Erityisen tärkeää on, että sinun sähköpostiosoitteesi on oikein. Sähköpostiosoite toimii sinun käyttäjätunnuksena Prodiaks oppimisympäristössä. Aktivointilinkki, vahvistuskurssin lisäyksestä sekä ostoksista lähetetään tähän samaan sähköpostiosoitteeseen. Toimitusaika on maksimissaan vain muutamia minuutteja. Jos et saanut sähköpostiviestejä, tarkasta roskapostikansiosi. Ongelmatilanteessa ota yhteyttä sales Uutena käyttäjänä aloita Prodiaksen käyttöönotto aktivoimalla käyttäjätunnuksesi sähköpostiviestissä olevalla linkillä. Anna käyttäjätunnuksellisi salasana. Salasanassa pitää olla vähintään kahdeksan merkkiä. No niin, nyt uusi itseopiskelukurssi on käyttövalmiina prodiaksitsi itsiopiskelukurssi muodostuu multimediaopiskeluosista, automaattisesti arvioitavista harjoitustehtävistä ja tulostettavasta tehtäväkirjasta. Voit opiskella milloin ja missä haluat valitsemalla www.prodiaks.com.